Morjesta, utepäivä. Eiliset pettymykset petyt, toivottu ja nyt ollaan 5-50 kimpussa. Päästiin tän herran viereen. Kosto elää eilisestä. Itellä kongit. Alkupino pääsis jos kestää. Ui. Noniin, tauolle selvitty. Yksi hanska, tai pari hanskaa tuli pelattua, mutta se mikä nyt on vähän mielenkiintoisempi. Vastustaja on se eiliseltä tuttu Gute-hanska. Eli kun mä otin sen keskinapilla kiinni, mä vilautan nopeasti tässä välissä käden. Pihu check. No mä lähden lyömään valuena kautta indusoimaan, että hän saa lyödä check-reissuna, jos hänen jotain pillejä löytyy. Mä lyödään ne 27 000. Hän meni välitön allin. Ja minä otin helmut maksun, koska olin sen päättänyt. Ja eli tää on se sama junnari. Hän avaa, meillä on kuollut big blindi, PP ei ole paikalla. Mä oon SP, mä otan J7 herttaa. Hän avasi melkein 3x. Eli on aika vahva, varmaan että siellä ei ole mitään kovin vahvaa, menisin 3 betata, mutta otin vaan maksun. Että mä haluan ihan mielellään lähteä tämän pojan kanssa kaduille. Floppi. Average, koska on 10-10-9, 2 hertaa, tulee värisuora veto, värisuora kutteri ja menee check check, turni jätkä, mä lyön siihen 2,5 kiloa, hän ottaa, potis on about 10 tässä vaiheessa, riveri, hertta 5, värimaali, käytännön nutit, siellä ei ole värinvetoja ikinä, koska meni check check kloppi, mulla on stacki 16 500. Tämä on varmaan sellainen nettijyrän oloinen poika, niin mä löin 16 kiloa, eli mulla jää 500 chipiä taakse. Ajatuksella, että hän voi edelleen pillittää siihen, koska hän on sitä mieltä, että mulla ei ole yhtään mitään. Saman tien, kun mä olin lyönyt, poika sanoi, I just don't believe you, I think you have nothing. Siinä vaiheessa sisäinen tepi hymyili aika kovaa. Ja aika nopeasti reaktio siihen, että okei, tollaisen kommentin jälkeen, niin mulla on varmaan parempi käydä tässä höpöttämään ja jauhamaan tälle pojalle. Et jos mulla olisi niinku hyvät, hän sanoi tolleen, niin mä olisin varmaan ihan paineessa ja hiljaa. No mä kävisin jotain jauhamaan ja 4 sekuntia kun mä olin jauhanut, niin poika löi merkit keskelle ja makso. Ja saman tien tuhis sieltä. Ja sit hän ilmeisesti luuli, että mä olin noolin, koska hän näytti oman kätensä. Hän otti mut kongi kasilla. Se oli aikamoinen makso, mutta tosiaan. Niin. Jos olisi tajunnut, että mulla jäi se 500 chippia taakse, niin se olisi saattanut puskea siihen lisää. Mutta nyt on tauko ja käydään vähän vetää tankkausta evästä ja palataan. No sit mun kojin suitti. Tulee utkiavaus. Mä painan 3 siihen aika pienellä saisin, yli 5 kiloa. Ihan sillä ajatuksella pääsee sitten parreloimaan, kun ei ole kovin syvää tää peli. Anteeksi, mä löin 4 kiloa siis. Hän ottaa. Floppi on pikku sulju, oiko 256. Ei mitään mulle. Hän check. Mä lyön pienen, lyön 3, pihu ottaa. No turnihan avaa mulle koko maailman, kun aukee turni heti takaoven suoran vedot, koska on rouva. No, pihu check. Mä lyön siihen edelleen sellaisella sizingilla, että riverillä on lyötävää, eli mä lyön 7. Pihu ottaa aika pitkää tankkia, siinä vaiheessa mietiskelen sitä, että no haluanko mä oikeasti painaa riverin, vaikka suunnitelma on, että kun siinä pöydässä oli yksi semmonen hurri, hupi pelaa, kenen merkkejä voisi olla löysässä, mutta meillä ei kyllä päivää ole enää hirveän paljon jäljelläkään. Mutta tätä ajatustyötä kun kävin siinä, niin sit siinä kesken ajatustyön niin vihu onneksi kippas. Eli ei tarvinnut parreloida riveriä. No, sit meillä on mysteerihanska. Minä avaan kutoffista 2 kiloa. Ja flättää, kuka vilahti siinä alkuvideolla, kun istuin pöytään. SP on tällainen osaavan ollainen Jannu. Hän lyö 9 kiloa. Kipattuna mulle, itse makkailen, siinä otan maksun, välistä kippi, eli heads-upina mennään floppiin. Floppi on 98 pieni, 3 padalla. Vihu ottaa check, itse check back. Kumpikaan ei ole tässä vaiheessa tarkistanut omia korttejaan toisen nähden. Eli oletuksena molemmat muistaa omat suittinsa ja maansa, mitä löytyy. Turniin parittaa 9. Vihu lyö 6,5 kiloa. Tässä vaiheessa
itse joutuu kurkkaamaan omat kortit. Aika pitkän tankin jälkeen maksan. Riveriin parittaa kolmonen. 99833 on boardi. Vihu check. Meikäläinen olin. Vihu. Ehkä saa 30 sekunnin mietintä ja kippi. Ja voitte sitten arvuutella tässä vaiheessa, että mitä mulla on. Mä laitan tuohon laskurin pyörimään, että milloin käsi tulee esiin. Täällä on joku reikäpää suomalainen, halusi mennä kolmospari ja mun utkia vaasta vastaan. Sain merkkejä, kiitos. Pysy merkit Suomessa, niin se on hyvä. No siinä kun tuli sitten tuplat suomalaiselta, en tiedä oliko hän kanavan seuraajia vai mitä, mutta survoin. Avasin siis UTG:stä ysit. Hän meni PP:stä Oolin kolmosparin ja se kesti, niin nyt mulla meni sitten merkkejä pussiin 76 tonnia. Elikkä ykkösammus 76 tonnia merkkejä pussissa ja nyt on vapaa-ilta. Kello on 6 illalla, huomenna jatkuu 12, niin en tiedä pitäisikö tänään yrittää käydä salilla ja spaassa ja syödä ja mahdollisesti pieni lyhyt käteispelisessio, mutta se riippuu nyt fiiliksistä. Eli jos video jatkuu tästä eteenpäin, niin sitten tulee jotain käteispelipäivityksiä, mutta muuten päivän pelit oli tässä. Tykkäsit videosta ja ei muuta kuin paina tykkää ja ota kanava seurantaa ja nähdään seuraavassa videossa. Ciao, moro!